I am Dr. Thaddeus P. Brain III. The P stands for puzzles. I am the Puzzle Master. All is ready for the master experiment. The Lost Mind of Dr. Brain on Sierra Entertainmentin vuonna 1994 julkaistu pulmapeli, joka on Dr. Brain opetuspelisarjan kolmas osa. Nimensä mukaisesti Dr. Brain on menettänyt muistinsa yrittäessään siirtää älykkyyttään laboratoriorottaansa Ratboniin. Koe epäonnistui hänen mehiläisen syödessä vastuksena toimineen juustonpalan, jonka vuoksi tohtori menetti liikaa aivosolujaan, jotka pelaajan on nyt siis palautettava. Pelaajaa opastaa paikalle liian myöhään saapunut sisaren tytär Elina ja nyt Dr. Brainin ajatuksen omaava Ratbone. We should begin the reconstruction immediately. Yes, immediately. Kentät on jaettu 10 eri aivolohkoon. Ratbone esiintyy jokaisessa osa-alueessa tietynlaisena hahmona sutkautellen välineuvoja. Aivojumppaa pelaajalle tarjoaa muun muassa 3D Construction, jossa pelaaja on koottava isometrisistä palikoista haluttu muoto kasaamalla palikat eri tasoille. Tässä siis kysytään pelaajan hahmotuskykyä, kuten myös tässä Neural Mazeissa, jossa pelaaja on navigoitava putkiston läpi maaliin. I don't care what nobody says. You done real good. Henkilökohtaiseksi suosikeksi noussut Music vaatii hieman nuottikorvaa, kun Ratbone von Brainin nuotit on kirjoitettava puhtaaksi siirtämällä tahdit kohdalleen. Word Surgeissa pelaaja muodostaa sanoja pyörittämällä kirjaimista koostuvia rivejä. Ja File Sortingissa on kyse pelkästä muistamisesta. Let's switch the drawers. Haastavimmaksi peliksi ainakin itselleni on muodostunut Pentoad, jossa Ratbone syöttää eri symboleita taululle, jotka täytyy tuhota asettamalla ne vierekkäin. Älykkyysosa määrältään lahjakkaimmat voivat lisätä haastetta kätevästi alla olevilla kytkimillä. Vaikeimmista tasoista saa enemmän pisteitä, jolloin kenttien suorittaminen on nopeampaa. Kentät voi muuten pelata vapaassa järjestyksessä, paitsi viimeinen osio avautuu vasta kun muut kentät on läpäisty. Viimeinen kenttä, Dreamland, sijoittui Dr. Brainin alitajuntaan. Tehtävänä siinä on kuljettaa Dr. Brainin muistit kanavien läpi takaisin hänen aivoihinsa fysiikkapohjaisessa maailmassa. Marmorikuulaa ohjataan hiirellä kytkinten kautta maaliin, kunnes professorin kadonnut tajunta saadaan takaisin pääkoppaan. Kenttiin menee keskimäärin vartti, mutta joihinkin pulmiin voi upota aikaa reilusti vain yli puoli tuntia. Työtunteja itse peliä kohtaan kertyy siis noin 3 tuntia, jonka parin voi palata pelin läpäistyäkin. Kaiken kaikkiaan peli näyttää ja kuulostaa hyvältä tänäkin päivänä ja se palvelee sekä pulmapelien ystäviä että myös nuorempia pelaajia. Vaikka suurimman osan tehtävistä osaakin nykyään suorittaa nopeammin, niin saa sen parissa räikättyä aivonystyröitään sen vaihtelevien osa-alueidensa ansiosta. Peli sijoittuukin oman PC-kokoelmani Helmiin ja jolle voin tehdä vain kunniaa antamalla sille 5 lihavaa mehiläistä purkissa.